maanantai-aamun ankeus monella suomalaisella dokaajalla, alkoholistilla, kaljanlitkijällä. Teitä riittää. Kuinka moni teistä raahautuu kännipäissään krapulassa töihin? Kuinka moni? Olen jo aiemmin ehdottanut luottamusmiehenä, siis duunareiden puolesta puhujana, taistelijana, alkometrit joka työpaikan oviaukkoon, sisään vain selvät ja Nordin käyttäjät. Kyllä tämä aine, tupakka, minä voin ajaa autoa, vaikka formulaa. Mutta sinä, krapulainen, känninen, johtaja, duunari, sinä teet töitä kanssa. Kännissäkö, krapulassako? Minä epäilen, että teitä on lukemattomia tänä aamunakin. Viina on suomalaisten lempilapsi. Senhän eräät tyypit ovat näyttäneet. Ja etenkin he, jotka kännipäissään ymmärtävät toista kännistä. Viina on suomalaisten ongelma. He eivät sitä ymmärrä. Se on heidän lempilapsensa. He solvaavat tupakoitsijaa. Mutta kuten sanoin, tämä jauho ei näy alkometrissä. Sinun aineesi näkyy ja kuuluu. Hävetkö? Testeihin joka tyyppi nyt heti ennen kuin menette töihin. Oletteko selviä?